No tänne vaan se resepti. Joudutte lääkäriltä kysymään. Lääkäriltä? Tontut, Tippe ja Tappe eivät ole oikein varmoja siitä, miltä näyttää lääkäri, jolta saisi piparkakkureseptin. No ei näytä kyllä kauhean päteviltä. No ei. Katomistemppu. Kato, noin näyttää kyllä päteviltä. Onko teillä se resepti? Saippuakupla-resepti, joo, on. Siis tähän tulee esimerkiksi siis sateenkaarta, yksisarvisen tuommoista ihanaa hilettä, sitten sinne tulee vettä, ihan saippua, sitten sinne tulee mitä se tulikaan? Sammakon kutua, sitten tulee myöskin hieman pieni ripaus suklaanappeja. Ja herkkuja muutenkin. Näin. Se oli melko ihanaa. Joo. Paitsi, että tuo ei kyllä ollut piparkakkuresepti. Ai niin ei ollutkaan. Parapapa.